No niin, Hei, moi kaikille. Mitä Moi. kuuluu? moi. Miten menee? Joo, Hyvin menee. hyvä, hyvä, hyvä. Aloitetaan puhua meidän aiheesta. Esimerkiksi mm, tänään on meidän ensimmäinen neuvottelu tänä vuonna. Ja haluaisin puhua koronan pandemian vaikutukset, COVIDin vaikutukset. Ja sitten minä olen puheenjohtaja tänään. Jessica on minun toinen johtaja ja Valentina on sihteeri. Aloitetaan. Koronan pandemian opiskeluvaihe on muuttunut merkittävästi ja minä analysoin kyselyn tuottamat tiedot tavoitteenaan selvitä COVIDin vaikutukset. Valentina, oletko tehnyt kyselylomake? Joo, olen tehnyt. Mä voin nautanut. Pieni hetki. No joo. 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 Se on tässä. Joo, pieni Mm. hetki. Joo, mä olen tehnyt opiskelu koronan pandemian aikana. Siellä on 9 kysymyksiä. Mä olen näyttänyt, kuinka vanha olet ihmisiä, mikä on koulutukseksi. Mitä ajatteletko, että se on hyvä, se kysymys, jos sinulla on toinen ideoita, voi sanoa minulle. Ja miten opiskelun muutin koronan pandemian jälkeen? Ajattelen, tämä on kysymyksiä, tämä aiheista. Ja siellä se on 4, mitä hyvä se, että opiskelussa valitse, jotka koskevat sinua. Ja siellä on myös, jos ihmisen haluaisi opiskella eteenä myös tulevaisuudessa, jos se on hyvä idea ja tämä vaihtanut. Ja sen jälkeen sinä voi analysoida, koska se on sinun ammatti ja sinulla on paljon kokemusta tästä aiheesta. Ja tämä on, mitä voi analysoida ja siellä on prosenttia ja tämä ihmisiä. Mä olen vain tehnyt, mutta sinä sen, että olet johtaja ja sinulla on todella paljon kysymyksiä, voi tehdä se analysoida toinen kokemuksia. Kokous. Joo. Että, No, näyttää kivalta. mhm, kiitos. No joo. Jessica, milloin me pitää lähettää se tai lehdessä? Joo. Jos se on Helsingin Sanomalehti, meidän täytyy lähettää elokuun alussa, mutta meidän piti tehdä ensin analysoida. Se on kesän ja työn jälkeen me voisimme lähettää. Joo, se on tärkeää. Ja, Joo. mutta nyt meillä on... Se on tärkeää olla ennen kouluvuoden alkamista. Joo, Niin. joo, varmasti. Joo. Mhm. No niin, Joo. mun mielestä asiat on nyt kirjoitettu muistin selkeästi. Onko jollakin kysyttävää tai No joo, kysymyksiä? mulla on. Milloin me voimme tavata uudestaan ja Odotetaan. tarkistaa, miten tuo meni? Mm. Sopiko se, jos me tavataan mm, esimerkiksi maaliskuun alussa? Okei. Joo, Se maaliskuun sopii alussa on minulle. tosi lyhyt aika. Ajattelen, että se on parempi, jos se on huhtikuun lopussa, Okei, koska me huhtikuun. tarvitsemme ottaa vastausta vielä. Joo, Okei, joo. No se on joo, hieno. Joo, hieno joo, juttu. kiitos teille.
Joo, kiitos. Kiitos, Okei. kiitos. Joo, nähdään huhtikuussa. Huhtikuun lopussa.